näinhän se taas on, että seuraavaa jaksoa tehdään. Ja Kyllä. se on Paavilaisen Jaana siinä meidän Ja Sani täällä. kampaamojen kuningattarien kuningatar. Ja artistien kuningatar. Ja missä me ollaan? Missä me ollaan? Siis me ollaan nyt Tampereella Tahmelan huvilassa. Aivan mahtava kulttuurikeskus, missä myös aika paljon järjestetään all the time itse asiassa näyttelyjä. Ja täällä on paljon kirjailijoita, taiteilijoita, tutkijoita, jotka sitten tekee vaikka väitöskirjoja ja muuta. Et yksi kulttuuripaikka kanssa upeassa Tahmelan maisemassa. Täällähän on hirveästi. Kirjasto. Niin. Joo, mutta olipas kiva tulla Tampereelle. Niin. Tulin aamujunalla. Kyllä. Olipas aika kiva. Eihän sitä tiedä, missä veneessä me seuraava podcasti tehdään. Eihän sitä koskaan tiedä, Niin. mikä tehdään missäkin. Et sekin olisi ihan kiva vaihtaa vaikka paikkoja. Aivan. Aina. Mitä kuuluu? No kuuluu. Nythän tässä taas mennään. Paljon. No on, ja itse asiassa tuli mokoma kasa lisää, että sitä mä just sanoin, että kiva tehdä sunkin kanssa niin kuin viikolla höpöttää näitä ja käydä hyvällä salaatilla niin kuin tänään. Niin, oli ja kyllä semmoinen kiva päivän aloitus, että välillä tulee just silleen, että on niin kuin vähän arkenakin vapaata, koska eihän mullakaan mitään niin kuin vapaita. No ei paljon. Niin oli ihana, istuttiin tuolla rannassa ja syötiin vähän salaattia ja hyppää junaa ja tulee vaan Tampereelle. Koska se on aika nopea. Ja täällä on niin kuin todella paljon ihania paikkoja. Sitten kun tässä on tää vesi lähellä, mitä totta kai on Helsingissäkin, mutta tässä on niin paljon vesistöä ympärillä, niin sen takia se ehkä rauhoittaa. Niin, nyt tänähän puhutaan vähän itsetunnosta, eikö niin? Eikö se ollut näin vähän tarkoitus? Mutta niin tästä nyt otan sulta tämmöisen kopin, kun oltiin tuolla. Tämä itsetuntoasia niin kuin monella artistilla, taiteilijalla yleensäkin on aika huono. Niin miten sä koet niin kuin itse sen, että kun sä niin kuin kävelet tuolla kadulla, onko se sulle ahdistavaa, kun ihmiset tuntee sut? Vai oot sä vaan silleen muina pirkkoina, painelet niin kuin menemään ja sä et niin kuin ajattele sitä? Se on hyvä kysymys, koska kyllä mä periaatteessa koko ajan ajattelen. Mä en halua katsoa niin kuin ympärille sen enempää ja kaikkihan lähtee siitä, että sun on pakko hyväksyä sellainen, kun sinä olet juuri siinä tilanteessa. Että tuollahan sitä paskaverkkarit päällä mennään. Tukka sekaisin hakea K-kaupasta ihan mistä vaan, S-Marketista tai Prismasta, kaikki kaupat lueteltuna, niin maitoa tai mitä vaan ja näin poispäin. Ja mä oon kuullut, että jotkut artistit tilaa vaan ainoastaan kotiruokaa. Niin, just tätä. Ei, mutta se, että kuitenkin se, että koet sä niinku itse sen, että sulla on niinku, hyvin vahvasti se, niinku, se, kun sä meet lavalle, niin kasvaako sun itsetunto siitä, kun sä meet sinne lavalle ja sä oot niinku artistina ja Sanina siellä niinku laulat, niin kasvaako se siitä versus, kun sä kävelet niinku kadulla, että sä tunnet olos kiusaantuneeksi, jos joku tuijottaa tai tulee pyytää, että voidaanko ottaa selfie? Kun tämä kaikki oikeastaan, tämä koko kombo, ainakin mun tapauksessa, on yksi suuri kupla tietyllä tavalla, että se kaikki niin kuin sisältyy siihen ja mä veikkaan, että mä en mieti sitä, jos ihminen on omanlaisensa itsensä, niin sitä vähemmän se miettii semmoisia asioita. Ja nämäkin on sellaisia, mikä mun mielestä lähtee ihan sieltä lapsuudesta. Koska mä itse omassa työssäni, kun mä oon tehnyt paljon artisteja ja näyttelijöitä ja taiteilijoita, että toisilla on todella huono itsetunto. Ja niin kun, mä koen sen myös niin kun itse, kun mä teen tämmöistä työtä, että se ei ole vaan, että mä laitan jonkun tukan, vaan sehän vaatii myös multa tosi paljon niin kuin sitä, että mä niin kuin komppaan, varsinkin jos ihminen on eri, niin kuin, että se ei ole niin kuin mukavuusalueen niin kuin puolella, vaan se joutuu tekemään. Esimerkiksi nyt, kun oli se MLL, eli Mannerheimin lastensuojeluliiton iso muotinäytös, olen tehnyt sitä jo varmaan 10 vuotta, niin siellähän on pelkästään niin kuin julkisuuden ja niin se on 60 mallia. Ja hän tulee ja he menee lavalle. He menee mallina lavalle esittelemään vaatteita. Niin se saattaa olla toisille todella, niin kuin, että ne on aivan paniikissa, koska vaikka sä oot laulaja tai näyttelijä,
niin että kun sä oot siinä omassa, moni ajattelee, että vau, että tuolla on niin, että on niin makea ja sillä on niin hyvä itsetunto. Mutta se ei välttämättä ole aina sitä, että se on niin kuin saattaa, että mä joudun tosi paljon niin kuin rakentaa, että hei, että älä nyt, että hyvin se menee ja se on tosi makeeta ja hyvä musa soi ja sä kävelet vaan sitä lavaa ja hymyilet ja tiedät sä oot. Ja sitten ne yleensä, kun siinä on aina 2 kertaa ne menee lavalle, niin sitten joku ne menee toisen kerran, niin sanoo, kiitos Anna, ihanasti sä komppasit, että tämähän on tosi niin kuin makeeta. Mutta se on Mutta on ihan sama, jos on vaikka joku outo konsertti tai kun peruskeikka. Kyllä. Ja ne menee omalla rutiinilla. Mutta jos tulee vaikka joku suurempi konsertti, missä on joku tietty ohjelmisto, mikä pitää uudelleen niin kuin, tai sitä varten harjoitella, sitä keissiä varten, niin onhan siinä niinku perhosia vatsassa. Ja silloinhan se on... Ja aina jännityshän on vaan hyväksi. On. Että, koska silloinhan siitä tulee niinku se pistää niinku kaiken niinku silleen, että voi, että tosi makeeta. Kyllä. Mutta pystyykö sitä nauttimaan heti ensimmäisenä kertaa? Että sä koetat tehdä vaan niinku parhaaksi, niin siinä tulee se jännitysmomentti. Ymmärrän ton. Ja siinä ei itse asiassa oikeastaan pysty luottamaan kuin siihen, että hei, mä olen tässä alasti teidän edessä. Ota minut hyväksi, jos on paska homma, niin sitten monellahan paska. on niin se niin kun itsetunto, että ne ei pysty, niin kuin sä sanoit just, että tilataan kotiin ruuat, kun on vapaa-ajalla, ne ei pysty liikkuu sieltä koton, koska se tuntuu tosi niin kun vaikealta mennä vaikka sinne ruokakauppaan, kun ihmiset niin kun tuijottaa. Mutta niin kun just se, että kun monihan tulee sieltä lapsuudesta, niin onko sulla jotenkin, niin kuin, että sun äiti ja isä, silloin kun sä oot ollut nuori, niin komppasko ne sua niin kuin aina silleen, että, koska me ollaan kuitenkin sen ikäisiä, niin kuin, että silloinhan oli vähän, että ei saanut liikaa kehua, että ei tule liian ylpeäksi. No se on joku niin, näin. Ei ylpisty. No, mä oon toteuttanut omalle teinillekin tätä. Joo, että ei niin kuin liikaa kehuta, koska taas tänä päivänähän kehutaan ja koko ajan nostetaan niin kuin mukuloita ja että sä oot niin hyvä ja sä oot sitä ja sä oot tätä, mutta totta kai pitää opettaa myös se, että elämä ei ole aina niin. Ja tulee vastoinkäymisiä ja näin. Mutta just se, että mä muistan ainakin, että aina sanottiin, että ei saa liikaa kehua, että tulee liian ylpeäksi. Mutta miten sä niin koet niin sun lapsuudessa, että nostiko sun äiti ja isä sua niin sieltä? Tätä on myös moni kysynyt monessa haastattelussakin, että mikä on se ollut se juttu. Leikitään nyt, että mä oon vähän toimittaja tässä haastattelussa. Pirjo Kaarina, Eloranta haastattelee. Pirjot haastattelee nyt, uusi uravaltaus siitäkin. Hyvä. Voidaan haastatellakin toisiaan, koska nämä on tärkeitä juttuja, koska mä oon sitä mieltä, että kaikki asiat lähtee sieltä lapsuudesta. Kaikki. Siihen on turha tulla huutelee mitään ja on tosi surullisia tapauksia, mutta mun täytyy sanoa, että ja ne on niitä harvoja, mitä on kuullut, koska tuntuu, että munkin ikäisillä monella on ollut tosi vakavia asioita siellä lapsuudessa. Niin mulla on ollut äärimmäisen rakastava ja neutraali perhe siinä mielessä, että normaalia työssäkäyviä ihmisiä, jotka on pitänyt lapsista huolta, ne on pitänyt huolen siitä, että ne ei ainakaan tappele keskenään. Ei ne nyt tapellutkaan, ne on elää edelleen 80 ja kauan, on 50-60 vuotta naimisesta tyyliin. Mutta totta kai siellä totta on kai näin. Semmoista normaalia ja pitäähän se ollakin, pitää. Koska riidathan myös kuuluu. Niin kuin, ja kunhan ne selvitetään, että lapsi näkee sen, että niistä selvitään, niin se on niin kuin se kaikkein tärkein. Ja näin, mutta kun mähän en sitten kuulu mitään, että ne olisi edes tapellut koskaan. Että mä oon yhden kerran, tää on hyvä, yhden kerran äiti sai hirveän hepulin, kun Susanna, mun hyvä lapsuuden musiikkiluokalla oleva lapsuuden ystävä, yritettiin teininä niin kuin pyytää kavereita sitten totta kai peruskotipileet niin päivällä. Äiti ei se oli päivällä käymässä mökillä, niin yritettiin vähän kutsua muutaman, niin koko kaupunki tiesi, että meillä on sitten niin, bileet. No sinne tulee tietenkin sitten vähän semmoisiakin, mitä ei ole kutsuttu, niin teinipoikakaverit oli sitten hakenut vanhempia ainoat kaljat, koko keissin niin putsannut ja juonutkaan, ja sitten meidän alakerran tuolta kellarista. Mutta ette tehnyt silleen, että otitte alkoholia ja laitoitte vettä on sinne? Sitäkin tehty, on tehty varmaan, mutta ei siinä kerennyt. Nyt ei kerennyt, tämä oli niin nopea. Okei, ne tulikin sitten jo sieltä. Tämä oli niin nopea, että
kaljat oli vedetty sieltä ja sitten mä ajattelin, mitä on tapahtunut, että äiti ei se tulee kotiin, niin äiti tulee yläkertaan aika sellaiset tomerat askeleet, että nyt tulee huutia, että näkikö hän, että se aita on rikki ja ovekin on hakattu ja kaikkea ja muuta ja se tulee Jufenauta. Tämä Jufenauta. Jufenauta. Ei kiroilu. Okay. Eli Jufenauta oli kova sana. Jufenauta, mä arvasin tänne, että täällä on nyt sitten riahuttu. Ollaan sussun kanssa silleen. Mutta oliko teillä siellä jengi lähtenyt sieltä pois jo? Vai mä soitin poliisit. Siis sä soitit itse poliisit? Mä olin silloin jo supostöissä. Mä oon ollut aina poliisi. Jos on siis sä soitit, että moi, täällä on Saija Artela, tuutte tänne meille kotiin, meillä on käymään. Eikö oli pakko, niin, siellä alkoi tulee, tiedätkö, niin, että saitte sitä jengiä. Joo, että ovia hakattiin ja mä mutta siihen aikaan, kun ei ollut kännyköitä, että sittenhän se meni niin kuin suusta suun lankapuhelimella. No lankapuhelimella. Artelalla on bileet. Ja sitten lähti. Sitten lähti ja sitten mä saatiin ne pois. Mutta se onkin ainoat varmaan tämmöiset pippaloyritykset, mitä niin, on mutta jokainenhan meistä on niin. vähän kotipileet. No mutta siis vanhempiin vielä palatakseni. Niin, mutta kun sä olit kuitenkin musaluokalle, kannustiko ne koko aika sua siihen siis laulamiseen? Ja... No ne huomas jo, kun mä oon ollut semmoinen ihan sammutin vaahtopullo kokoinen taapero, niin ne näki. Sä lauloit koko ajan Ukonnoa, vai mitä sä laulat? Tamppasin menee. Mä en nyt muista mitä biisiä, mutta koko aika oli rytmi vedessä, että ihan niin kuin ei olisi Suomesta, vaikka on ihan Suomesta ja Suomessa syntynyt ja suomalaiset geenit ja bla bla, mutta oli vähän semmoista tummahipiästä latino-meininkiä, vähän vieläkin. Joo, no isosti. Niin ne huomasi heti, että toi Pirkko pitää laittaa jonnekin, jos on jotain siihen suuntaan. Ja se oli Hämeenlinnan ensimmäinen, tai siis Suomen ensimmäinen, ainakin ensimmäisiä musiikkiluokkia, joka sattui aloittamaan Hämeenlinnassa siellä Hätilän koulussa Vesa-Heikki Mikkolan opastuksella. Aivan loistava musiikinopettaja olikin, niin mä pääsin sinne aloittaa niin kuin 3. Niin onneksi siihen ilmoittivat meikäläisen. Se oli oikea paikka, mutta se, että ikinä ei ole painostettu. Soittimet ja välineet on tuotu, on annettu ja piano on hankittu. Niin, että itse valita sen, että sun ei niin kuin, haluatko soittaa tätä. Ja sittenhän mä omasta tahdostani pianot suoritin ja kaikkea ja tein ja sitten alkoikin klassinen laulu siitä ja sieltä itsekseen. Oli Savonlinnan oopperajuhlakuoro, musiikkiluokkia ja Oriveden opiston jälkeen, koska Oriveden opistolla oli semmoinen niin kuin ties, että olisi hieno saada musiikista joskus ammatti. Mutta sitten kävin vielä Wetterhoffisen käsi- ja taideteollisen. Että tämä oli semmoinen, että kaikki meni niinku itsekseen. Ja niin mä oon niinku opettanut omaakin tyttöä. Eli se itsetunto niinku tuli sieltä jo koko aika niinku silleen, että paitsi. Itsetunto vietiin kyllä siellä tokalla luokalla. Niin, kun mä olin tulossa niin tähän, eikö sulla ole ollut tätä koulukiusaamista? Ja tähänkin niin jengit on jo silleen kyllästynyt varmasti kuunteleena. Ketä nyt ei olisi siellä, ei kaikkia ole, mutta hyvin monia. Mistä sua kiusattiin? No sen takia justiin, että kun oli vähän tummahipiäisempi. Joo, just näin. Joo. Ja silloin oltiin vielä Hämeenlinnan keskustassa, keskuskoulussa itse asiassa kävin 1. ja 2. Niin siellä alkoikin yhtäkkiä tällaista, että oli vaikea mennä välitunneille, koska pojat oli 6., 5., 6. luokkalaiset jo siellä niin kuin vie raajoista roskiksiin ja sä pelkäät aina sinne välitunnille menemistä ja sitten, että venepakolainen. Eli tuli näitä venepakolaishommia ihan oikeasti ja tuli näitä pakolaisia Suomeen jossain kohtaa siinä oikein ryminällä. Ja sieltä ne on saanut sitten, että haukutaan nyt tätä, tämä on varmaan jostain niin tullut jollain vähän kumivenällä taas sieltä tullut ja bla bla, Mutta käänsit sä sen sitten jotenkin niin kuin... No kato, mä menin leuhkana menin kotiin sitten ja sanoin, että tosiaan niin äiti, että mä oon venepakolainen. Ai kamala, ei saisi nauraa. Kun sä et ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa. Mikä se on. Mä ajattelin, että se kuulosti ihan kivalta. Niin, okei. Mä oon venepakolainen. Niin. Ja äiti oli, aivan, okei. Mutta mä käänsin, mä uskon siihen, että mä käänsin silloinkin, tiedätkö, asiat positiiviseksi. Niin, positiiviseksi, mikä on tärkeä. Mä oon vähän niin kuin samanlainen edelleen, se on ihan sama, mitä sammakoita taivaalta tippuu. Niin sä oot kyllä niin kanssa aina ollut semmoinen positiivinen. Ei tarvitse tulla. Ei.
sä käännät sen kyllä niin kuin heti, Niin, että antaa tulla ja sitten just sen Niin. naurun voimallahan tosi paljon aina. Niin. Mutta miten siitä, lopettiko ne kundit sitten sen? No joo, itse asiassa yksi tuli pyytää anteeksi. Tossa siitä ei ole edes montaa vuotta, enkä mä edes muistanut. Mutta loppuiko se siellä koulussa sitten se koulukiusaaminen? No kun mähän pääsin vaihtaa sitä Niin, koulua. sä vaihdoit koulua. Ja se musiikkiluokka, kun meillä oli niin semmoinen tiivis yhteisö, me oltiin kanssa taas jälleen omassa kuplassa, että siihen ei mahtunut. Että ehkä niin kuin, no mä oon muutaman ihmisen kanssa keskustellut siitä, joka on asunut toisella puolella kaupunkia, että ne ei niin kuin halunnut edes tutustua meihin, että me oltiin niin jotenkin niin, semmoinen omassa... Mutta se on monta kertaa, jos on semmoinen joku erikoisluokka, niin se on hyvin semmoinen oma kupla. Niillä on omat juttunsa. Niillä on ihan omat jutut aina tommosessa, koska mun tyttö kun oli tuossa latinaluokalla, niin niillä oli myös semmoinen ihan tämmöinen niin kupla, mihin ei niin kuin muut niin kuin päässyt tulemaan. Mutta mä oon kääntänyt sen positiiviseksi siellä kohtaan, että mulla ei ole semmoisia traumaattisia juttuja, mitä mä oon kuullut. Ja mitä tänä päivänäkin on ihan hirveitä. Mutta onko vähän tänä päivänä myös se, että on vähän niin kuin, että heti jos on vähän jotain kähnää, niin se käännetään heti kiusaamiseksi. Että eihän niin kuin joka asia ole sitä, että kiusataan, jos on, totta kai kiusaamiset on, niin kuin, sitähän ei missään nimessä saa tehdä, mutta kun vähän tänä päivänä niin kuin silleen, että jos vähänkin, niin kuin, tiedätkö, pojat vaikka vähän tyttöisille, jos on vähän ihastustakin, niin sitten no tämähän oli sitä, se niin, jätkä sanoi, että ne oli kiinnostunut susta, kun sä olit heidän mielestä kaupungin kaunein tyttö. Niin, mutta sitä ei osattu niinku tuoda, niin kuin sanoo. Ei. Joo, ja silloin kun me ollaan oltu koulussa, niin se on ollut vähän eri juttu niin kuin toi. Mutta just se, että koska se itsetuntohan niin kuin on kasvanut jo sieltä, niin kuin, että täältä mä tuun, jolloin siitähän myös kasvaa se semmoinen niin kuin, vähän niin kuin me ollaan molemmat samanlaisia, että kun on tullut tosi paljon paskaa niin kuin niskaa elämän aikana, niin kuin varmaan ihan jokaiselle niin kuin tulee. Mutta sitten meillä on vähän molemmilla se niin kuin tapa ja tyyli, että me märehitään sitä hetki, mennään tosi kyllä, kotona ihan tälleen näin. Aivan niin kuin tiedätkö, sikiöasennossa huudetaan, itketään. Mutta sitten sieltä niin kuin niitä tikapuita, että jumalauta mä selviin tästä ja mä tuun täältä ylös ja mä en anna periksi. Että se semmoinen niin joka vie voimia sekin. Vie, mutta se on myös, ja sitten tulee just se vähän se vahvan naisen syndrooma niin kuin just siitä, että no kyllähän sä nyt pärjäät, kun sä oot niin vahva. Niin, no en mä aina halua pärjätä ja en mä halua olla aina se vahva. Ja hoida sitä, hoida tätä ja mäkin kun on ollut niin kuin Sofian niin kuin yksin, että just se, että kun sä oot niin vahva ja sä jaksat ja sä pärjäät, ei se ei ole aina kivaa. Ei ole kivaa. Se ei ole aina kivaa se, että sun on niin kuin, ja koko aika vaan niin kuin pärjättävä yksin, että sulla ei ole toista siinä kukaan. Nyt lähtee käsikorutkin, kun alkaa tämä selitys. Hermuset. Joo, kato. Hermuset. Joo, mä en ole aina semmoinen, sä tiedät, kun mä selitän käsillä koko aika. Mutta just se, että se ei ole se vahvan ihmisen, niin kuin, se ei tarkoita sitä, että sä oot koko aika vahva, mutta kun sun on ollut pakko pärjätä. Kyllä. Sun on ollut pakko pärjätä. Sä et voi niin kuin, mutta niin kuin sä sanoit, että kun sulla oli just, että sun äiti ja isä, ja mullahan oli taas ihan toisenlainen. Mun isähän oli tosi, nyt käytetään varmaan sanaa niin kuin narsisti, mutta tosi paha, tosi ilkeä. Mutta taas se, että mun äitihän, kun mä niinku ajattelen niinku, näin niinku jälkikäteen just sitä, että kuinka vahva ihminen mun äiti on ollut, koska eihän silloin 70-luvulla, ethän sä, kun se oli talovelat, eihän silloin erottu ja lähetty, eikä niistä puhuttu kellekään. Se oli kauhea asia Se oli kauhea asia, peiteltiin. koska kaikki piti näyttää. Ja sitten taas se, että tietysti niin kuin tommonen, niin kuin mun isäkin, kun se osasi kaikki sanoa aina sukulasta, voi että kun sä oot saanut niin ihanan miehen, koska nehän osaa olla maailman ihanempia. Mutta itse niin kuin koen niin kuin sen, että mä muistan aina pikkutyttönäkin, kun mä leikin paljon nukeella ja sitten mä työnsin niin kuin nukevaunuun, kun mä aina sitten päätin, että kun mä joskus sit, kun mulla on mies, niin se ei koskaan nosta mua vastaan kättä. Eli jotenkin silloin jo, että kukaan ei mua lyö ikinä, koska mä näin sitä niin kuin lapsena tosi paljon kotona, siis todella paljon. Mutta silti mun äiti oli semmoinen, että kun se oli tosi sosiaalinen, iloinen, pirteä ja aina kun se tuli tilaan, niin kaikki aina sanoivat, kun
Ulla tulee, niin se täytti niin kuin sillä ilolla ja valolla niin kuin koko huoneen. Ja se oli tosi semmoinen, että jos oli juhliakin, niin se nauroi ja se oli kova. Että se kaiken niin kuin peitti sinne, jolloin mun äiti kasvatti musta niin kuin semmoisen vahvan pärjäävän naisen niin kuin sieltä. Ja samoin niin kuin, kun mä oon niin kuin Sofian kanssa, että just se, että niin kun sä haluat suojella ja pitää itsenäinen, sitä itsenäinen. Ja se, että kukaan ei saa tehdä niin kuin pahaa. Että sekä ei tarkoita sitä, että just, että vaikka on ollut tämmöistä, mutta niistä niin kuin pitää käydä asiat läpi ja miettiä ja puhua ja, tiedätkö, niin kuin, ja kääntää se niin kuin vähän voitoksikin, että hei, että oishan musta voinut tulla niin kuin toisenlainen. Kyllä. Mutta kyllä mä niin kuin meidän äitiin niin kuin siitä, että kun äiti oli kuitenkin aina silleen, että nyt mennään. Ja sitten mun isä lähti ulkomaille töihin, niin me oltiin meidän äitin kanssa siellä, että hei, nyt meillä alkoi bileet. Niin, siis sillä tavalla niin kuin bileet. Niin että meidän ei tarvinnut pelätä. Ei tarvinnut pelätä ollenkaan, että välilläkin niin kuin talvella äiti sanoi, että nyt mentiin kuule ja talvipakkasella juostiin naapuriin, tiedätkö, paljain jaloin. Ja mun isähän ei tarvinnut siihen alkoholiin, mutta siis se kasvatti niin kuin sen, että mua ei yksikään mies tullut lyömään. Ja Sofiallekin on opettanut sen. Yksikään ei se on kerrasta poikki. Se on kerrasta, kun lähtee, kuule, jos edes tiedätkö, Mutta just se, että se vahvuus niin kun, tulee, ja se vahvuus ei tarkoita sitä, että sä oot kova, niin kun, sillä tavalla kova, vaikka sä oot niin kun vahva. Mutta just se, että mutta se ei ole aina kivaa, just se semmoinen, että pitää vaan pärjätä ja pitää vaan mennä. Mutta se itsetunto tulee niinku sieltä. Kyllä. Ja matkan varrellakin tässä tapahtuu kaikenlaista. Mutta että, niin kuin sanottu. Ja periksi ei anneta. Joo, ja se, että uskoo se, että jotain hyvää on kulman takana. Ja Aina on jotain hyvää kulman takana. Kyllä mä näin uskon ja näin on mennytkin. Niin, mutta tuosta just niin kuin aina tuosta pärjäämisestä ja tietysti mekin kummatkin kun ollaan yrittäjiä ja tehty niin kuin aina ja sitten just se, että ei ole niitä säännöllisiä. Ei ole mitään säännöllistä, se on 5 vuorotyötä tässä hommassa. Niin. Ei. Ja sitten just se, niin kuin se itseluottamus ja se vahvuus ja kaikki, mikä on myös niin kuin itse niin kuin oman työn kautta tullut kanssa niin kuin semmoiseen. Niin just kerroin sulle, että mulla oli lauantain, mulla oli taas semmoinen 14 hengen hääseura. Niin. Ja mulla pamahti käsi, olkapää aivan totaalisesti torstai-iltana. Ja perjantai ja lauantain välisenä yönä mun piti olla 5:30 aamulla itse niin kuin meikit naamassa, eikö niin, laittamassa kihartamia kuumenee. Ja mun käsi ei siis noussut tätä ylemmä. Jep. Ja mä vedin koko yön, mä nukuin tunnin, mä vedin särkylääkettä ja hirveät hermosäryt. Ei voi saikuttaa. Ei voi saikuttaa. Se oli vaan vedettävä yhdellä kädellä maaliin naamaa aamulla. 5:30 oli liikkeessä. 6 tuli ensimmäiset kaasot. Siinä sitten se määrä, kun sä teet kuule sitä pitkää tukkaa ja ei voi saikuttaa. Ei voi saikuttaa, se on ihan sama homma. Ei sinne mennään sinne mennään murtuneella kädellä. Eikä mä voi mennä kädellä. Sinne valittamaan. Ei. Ihan hammasta purren niin kuin siinä tehneenä. Ja sitten taas sillä, että taas elämäkanto. Kyllä. Siis sillä tavalla, että näistä on niin kuin menty ja... Muakin naurattaa kerran keikalla, niin ei vedetään tuolla vasemmalla jalalla, kun oikein oli murtunut. Ja ei muuta kuin sitten se mä menen taussiin tai tuonne. Ei, lääkäri sanoi, että et sä lähde yhtään mihinkään taas. Niin kuin, et sä lähde yhtään mihinkään. Että tää pitäisi laittaa kipsiin. Mutta ei, kun laitetaan nyt jotain puukenkää siihen. Niin, että missä me oltiin nyt vasta? Oliko se vasta ihan vuosi sitten tai 2? No, milloin nyt viimeksi on jotain? Niin sulla oli se nilkka mennyt, kun sä et saanut sitä kenkää. Joo, mulla oli siis Rantapaarin kuvauksetkin päällä siinä. Niin oli. Vähän se oli just silloin. Ei kun no niin, vähän. Just taas tää. Niin. Mutta ei siinä niinku oteta ja tehdä mitään. Kun se on, ja keikollekin kun menee, niin jos sä rupeat siellä koko aika, vaikka aika monta sairaspäivää olisi ollut ja keikkoja olisi peruttu, niin ei. Kun mä ajattelen koko bändiä, mä ajattelen yleisöä, mä ajattelen paikanpitäjää, sinnehän mennään niinku, joka on tyhmää ajatella ja tyhmää tehdä itselle näin ja pitäisi miettiä terveys edellä, mutta
Mutta se Mutta kuuluu et sä nyt voi kaikille. keikkaa peruu. No ei, Et eikä sä voi keikkaa peruu näyttelijä voi mennä 10-15 siellä, minuuttia. tai siis on niitäkin sitten, kun sä oot niinku kuolemansairaana, että sä et No oikeasti joo, se nyt on nouse. eri asia, joo. Ja joo. sulla on siellä sali täynnä myyty lippuja, niin kyllä siinä miettii teatterikin, että mitäs nyt. Totta kai. Mutta että sitä varten on hyviä näyttelijöitä, jotka tulee paikkaamaan totta kai. Näitä on tapahtunut niitäkin tuo isoissa teattereissa, että joudutaan ottaa. Sitten vedetään plari kädessä, jos ei ihan päivässä Just niin. kerkeä ottaa haltuun, mutta että homma pitää tehdä ja jokainen taiteilija tekee ihan viimeiseen Totta asti kai. sen niin kuin pieteetillä, että sitäkään Niin, ei koska moni ihminen ajattele. Ei ajattelekaan ollenkaan, että se ei ole Et aina vaikka niin. sulla on suurin piirtein oma vanhempi kuollut, niin sinnekin noustaan Kyllä. monta kertaa, joka toisaalta voi olla ihan terapeuttista, en tiedä miten pystyisi, mutta siis, että moni on näinkin tehnyt, että sinne mennään. Niin, sä et voi vaan soittaa, että en mä nyt päästä töihin, kun mulla tapahtui näin tai mulla on näin. Mutta nehän taas tulee kaikki sieltä, niin kun, en mä tiedä, niin kun, kans ehkä myös sieltä niin kun lapsuudesta, että on opetettu myös siihen, että myös se, että sä oot niin kun kunnollinen kansalainen, kun sun pitää tehdä asiat kunnolla. Joo. Mä luulen, että meidän sukupolvi on niin kun vähän kasvatettu myös siihen, että Mutta siihenkin löytyy syy, ja se löytyy Suomen sisusta. Se löytyy, se on ruotsalaiset sieltä. nauraa meille esimerkiksi. Ruotsalaiset Niin, nauraa, varmaan. että kyllä te nyt peräsuoli pitkänä teette duunia, kun tämä voisi tehdä näin, ja vähän helpommin, että sun ei Niin, mutta se on varmaan sieltä sota-ajoilta No se on jo sieltä niin kuin- justiin. joo, kyllä. Eli me ollaan tehty ja väännetty, niin me ollaan kuitenkin aika lähellä sitä Ollaan. edellistä. Siinä ja isovanhempia katsottu Kyllä. ja niiden kärsimyksiä ihan tarpeeksi Niin. tuossa itsekin nähnyt aikoinaan. Niin, että se suorittaminen niin. ja se semmoinen, Niin. niin kuin, että olet hyvä ihminen, kun teet, Niin. kun oot ahkera ja reipas. Muuten olet huono ihminen, jos oot laiska. Ja, koska kyllä mä muistan, meidän äiti aina sanoi, että toikin se on kyllä niin laiska ihminen, mitä ei viitti tehdä. Ja kyllähän mä niin kuin itsekin tiedän sen, että kyllä mä niin kuin edelleenkin varmaan haen sitä hyväksyntää niin kuin sillä, että mä teen hirveästi, että mä saan sitä, että no sä oot niin ahkera ja sä oot niin reipas. Niin ehkä se on myös niin kuin tiettyä semmoista niin kuin niin kuin hakee sitä, Kyllä. että mut niin kuin hyväksytään, kun mä teen niin kuin paljon. Kyllä. Ja mä oon niin ahkera, mä oon niin reipas ja mä teen ja mä laitan ja mä meen niin kuin näin koko aika. Ja nuorisohan ei tänä päivänä ajattele noin ollenkaan. Ei kaikki, Ei. mutta sielläkin on edelleen On niitä, jotka sieltä, ketkä on ehkä haluaisi kasvanut tehdä siihen. ja on ihana ollut nähdä, koska tuolla on ihania poikia tulee vaikka yhtäkkiä pesee ikkunoita, kun Niin, on ne on semmoinenkin sulosia, kun ne- joo. niillä on firmat ja Joo, systeemit. kyllä. Joo. Mutta ja se, se on että- ihanaa, kun oh. näkee vielä sitä, että on, niin kuin, tai että on siellä sitäkin sukupolvea Kyllä. näissä nuorissa, ketkä haluaa tehdä. Mutta sekin on, mä uskon taas siihen, että se on sitä kotota opittua, että kun sä näet kotona, kun tehdään, touhutaan, laitetaan ja ollaan, niin kuin ne vanhemmatkin on Kyllä, ahkeria ja kyllä. tekeviä, niin silloinhan lapsi kasvaa jo Kyllä. siihen. Niin kuin me ollaan kasvettu Se siihen. on ihan täys peili vanhemmat. Ja Totta siis kai. se on ihan Sun äiti ja isä on ollut aina kova tekemään, isä siellä Kyllä, viljelee edelleen. edelleenkin. Mun äiti oli myös semmoinen työmyyrä, oli mun isäkin kova tekee töitä ja ne teki kummatkin niin kuin paljon töitä ja sehän on niin kuin sieltä Kyllä. niin kuin kasvanut se kaikki, mutta just se, että niin kuin lähdettiin puhumaan niin kuin siitä, niin kuin, siitä itsetunnosta ja mitä toivoo, niin kuin, että mitä mulla on niin kuin itsellä, että mä toivon, että mun oma tytär tai onkin saanut hyvän itsetunnon, että kun on sitä niin kuin pönkitetty sieltä niin kuin kunnolla. Että ei ole ylpistynyt. Ei ylpistyä ei Eikä saa. me olla ylpistytty. No, ei olla. Me ei olla kyllä ylpistytty. Pirjo ja ollenkaan. Ritva. Pirjot ja Lähdetäänkö Ritvat. kaffelle? Me voitaisiin Taas lähteä kahville. pikkuhiljaa. Ei. Katsotaan, mitä seuraavalla kerralla keksitään. Hei, oli taas ihan mieletöntä höpötellä. Tämä on, kyllä, hyvä, tämä on hyvä aihe. Tästä voisi puhua vaikka kuinka kauan. Tästähän me voidaan puhua. Ihan siis niin kuin me hurumykke. voidaan puhua vasta vaikka mistä Kyllä. hurumykke. Ihanaa, tsekataan. hei, ihanaa kun kuuntelitte ja kuunnelkaa näitä. Eiks niin? Tarinoita. Koska Tarinoita. meistä on tosi kiva tehdä näitä. Me toivotaan tietysti, että se välittyy sinne teihin kaikkiin katsojiinkin, että teilläkin on hauskaa. Psykiatria toisillemme mutta, ohjelma. Joo, mutta kyllähän mä oon aina kokenut sen, että mun työ on myös Kyllä, että se on. sä oot niinku terapeutti Hei, siinä tossa on samalla. hyvä, tossa on hyvä aihe No seuraavaan. se on kanssa No niin. siitä. No niin, otetaan päiväkahvit. See you soon. Heippa kaikille!